No moi ihmiset! Se olisi toinen jakso tätä ihanaa My Life at Porsche. Mikä tää oli? Joku semmonen. My Time at Porsche. Mitä? Täällä sataa. Täällä ukkostaa. Hui. Mulla on tullut kirje. Täällä on, täällä kaupungissa kylässä, missä lieni, on kaksi tuommoista rauniota, mihin mä voin mennä tutkimaan. Yksi on sen Valon kirkko alapuolella ja yksi sitten niinku, jossain rojahtaneessa kaatopaikassa, missä lie, kaupungin itäpuolella. Ja muihin ei pääse tällä hetkellä ainakaan. Selvä. Meidän piti mennä palauttaa tää mun rakennustesti. Mä osasin viime jaksossa tehdä hakun ja kirveen, ja nyt katsotaan, mitä nuo on siitä mieltä sitten. Ihana kuulosta toi sade kyllä. Antoine on tossa, ja Higgins on täällä. Missä on se jäpä, jolle mä juttelin? Mitä? Toi on mun kilpailija. Jutellaas. Okei. Ei sitten. Antoine, moi. I'm Antoine. Ihana tyyppi. Mä ajattelin, että miten noi niinku ännäyteet on tihi kohdan, koska niinku se on justi. Mutta niinku. Kun luin tuon teksti ennen kuin se pääsi siihen kohtaan. Ihonhoito on kyllä niin kuin oikein kunnon ihmisoikeus. Selvä. Selvä, selvä. No comments. Onko täällä jotain? Workshop prank. Mä en ois päässyt niin kuin listoille. Aha. Missä se tyyppi on, jolle mun piti palauttaa tää, koska ei se oo täällä? Onko tuo iso huutomerkki sitten tässä? Nää tarvii 4 lasia. Hyväksyn. Ai! Mä en voi vielä ottaa tommosia tehtäviä, koska mä en ole niinku rekisteröitynyt. Hei, Higgins! Kattokaa näitä sateenvarjoja! Ne vaan nyt pitää niinku hattuja. Anteeksi, Nora, kun työnsin. People want the guidance of the church when it comes to technologies from the corrupted world. After... Ai joo joo, tää oli se eilinen kirkkotyyppi. Toi kimaltaa. Soitetaan. Okei. Okay. Hyvänen aika! Tässä niinku pelin kehittäjät on vähän rikkoneet 4 seinää. Kuvat suoraan tuossa pelaajalta. Moi Sanva! Tääkin on kuullut musta. Se on yksi hulun veljeksistä. Hauska tavata kyllä. Toi kissa menee taas. Aa. Okei. Mä oon nyt miettinyt, mihin pitää mennä. Tonne. Okei. Niin kuin niin tuolla mun jutussa kimaltaa toi taas. Täällä se istuskelee. Juo kahvia vaan niinku sateella. Aurinkovarjo alla. Tosi hyvä kuvakulma tässä, mutta... lisää testejä! Mun pitää rakentaa se sulatusuuni. I remember correctly, your partner has a very detailed account of the things he made. Joo, no mä jo tiedän, että miten toi tehdään. Mä testasin siellä grillillä. Mun pitää vaan hankkia varmaan kiviä ja mitähän muuta siihen tarvii. Vaikea sanoa. Tuossa on ainakin kiviä heti. Voinko mä hakata tosta muurista? En vissiin. Ei siinä mitään. Kerätään vähän risuja, kun niitä sattuu olemaan tässä. Ja hakataan kiveä. Mä tarvin paremman haku.
Okei. Okay. Mites toi? Siihenkin tarvii paremmaa. No täällä on onneksi maassa kiviä. Mitä on vaan ilmestynyt tähän yöllä. Niin tuohonkin tarvii paremman. Mitä? Okei, okay, tota mä voin hajottaa. Mä löysin kupariakin ja marmoria. Selvä. Oliko se tämän välistä, mitä mä pystyn hajottaa? Ei. Eikä tuota. Hämmentävää tietää, että mitä mä pystyn ja mitä en. Okei, tuolta voi. No niin, antakaa kiviä minulle. Paljonkohan siihen tarvii? Mennäs katsoa sinne paikan päälle. Ja tuohon tuli taas lisää kiviä. Kiitoksia. Ja tänne. Siis jotenkin ihanan rentouttava peli. Tää sadekin vaan niinku... Oi että. Eli nyt. Mä en halua tehdä tuota. Mä haluan tehdä sen... Tämän. Eli mä tarvin kivi... 10 puuta. Okei. Mun pitää siirtää näitä asioita tuohon. Ja... Hei. Noi, nyt siinä on 10 puuta. Mitä mä tarvin? Stone tool. Stools. Yksi tommonen. Okei. Ja... Ei. Näin. Noin. Ja näin. Ja isketään tuohon tuo. Wow! Ja otetaan se. Vähänkö siistiä? Mä osasin. Nyt mä vaan kannan sitä täällä. Mitä meidän näyttää sitten tonne. Herra pormestarille. Ei, se on jossain muualla nykyään. Onko se niinku tuolla? Se on saanut aamukahvissa juotua, niin se on vissiin mennyt tänne. Pormestari. Tuolla. Presley, kato. Mä pääsin läpi! Mä sain rakennuslisenssin. Now you just need to take this license over to the mayor's office and get your workshop registered. Okei, eli nyt mun pitää viedä tää niinku pormestarin toimistolle. Eiks tää ollutkaan pormestari tää jävä? Okei. Ilmeisesti ei. Katso, että voinko jutella sen kanssa. Tää on mun ikäisenä työskentely niinku koko päivän käytännössä. Ai kun tää on tää... Joo, eihän tää oo mikään pormestari. Mä luulin tätä pormestariksi, mutta... Tää on niinku toi killan jäbä. Eli... Mihin? Tonne? Kai. Päivää. Gail. Welcome. Oi, tää on pormestari. I'm Gail, the mayor of this town. Mä oon Vilteen. It's truly wonderful to see young people getting involved in the Telesis. Se on ihan innoissaan, kun mä muuttan tänne. I'm here to register my workshop. Hei, mä tulin rekisteröimään mun pajan. Niin mulla on tässä tämmönen sulatusuuni kädessä. Mikä mun pajan nimi on? Apua. Minkä mä laitan? Se on vähän semmonen... Joo, nyt mä tiedän. Jokela. Se oli meidän entisen mökin nimi. Niin, tää saa olla semmonen. Oi, tossa on se mun lisenssi! Nice name. Siistiä. Tykkäs siitä nimestä. Okei. Okay. Näillä on joku niinku tapaaminen. Try to make them if you can. You don't want me being the only one there. Eli sieltä kerrotaan sitten niinku kylän tapahtumista ja... The usual, you know.
Kyllähän se käy. Miten Creed? All right. You okay. should get to know some of the people living in this town for your own benefit. Mun pitää ämmetkin näille, näille sitten. No ei. Toi on ilmeisesti niinku tehtävä, että mun pitää käydä tutustumassa eri tyyppeihin. Selvä. Tätä muuta käteen, kun häiritsi toi sulatusuunin kantaminen. No nyt ensimmäisenä mä oon nyt rekisteröinyt tuon mun pajani. Ui, mä sain levelin. Siistiä. Moro. Oh, mun isä olisi ollut ylpeä musta. No, selittää. Eli joka päivä tulee tehtäviä tuonne niin kuin ilmoitustaululle. Ja sen perusteella, että miten ne tehtävät tekee, niin pääsee siinä niin kuin sijoituslistalla korkeammalle. Ja on siis muitakin pajoja. Yhteensä 5 pajaa täällä. Okei. Jos mä työskentelen yhtä hyvin kuin mun isukki, niin mä pääsen ykköseksi ihan varmasti nopeasti. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen mun tehtävän, niin mä voin siltä Antoinelta, siltä ihohoitotyypiltä, niin kuin hankkia sen mun palkkioni. Anyway, since this is your first commission, okay. I've kept one just for you. Se antaa mulle ensimmäisen tehtävän. Wow. Ei, se on toi ilkeä tyyppi, Higgins. There are never too many commissions. Se vei mun tehtävän. That's Runt. Hey. He's the owner of the current number one workshop. Brilliant businessman, but I don't like the way he does things. Well, I'm sorry. Jaha. That was our last one today. Hey, nyt niillä ei ole muita tehtäviä. Arlo. Eli Arlo antaa nyt mulle tehtävän kai sitten. On ihan kivan näköinen tää Arlo kanssa. Silta pitäisi rakentaa Amber Islandille. Okei. Okay. Hauskasti toi Young Here. Ne ei osannet sanoa Vildeem. Yeah, you figured that place could be a real tourist attraction. Joo, joo, joo. Mä voin tehdä sillan kyllä. Check your pa's workshop handbook to see if he has a bridge diagram in there. I remember he built a bunch. If it's there, you need to go to the designated rakentanut paljon siltoja, joten niinku sieltä löytyy ohjeet. You need to go to the designated also, and this is important. For a project as big as a bridge, you need to dive into the abandoned. Koska tää on niin iso projekti, niin mun pitää mennä sinne johonkin raunioille. Selvä. Hei, mä haluun... Ei, mä haluun siutella sen toisen tyypin kanssa. Hei, jäbä! Jäbä, odota minua. Miksi mulla ei oo tuommoista hattua? The civil corps are responsible for collecting power stones to power Porsche. We also try to ensure the safety of all the people living here. Selvä. Mihin tuolla on kiire? Se on se Albert. Albert, moro. Ah, welcome. If you're in need of house or workshop upgrades, this is the place to be. Ei, kun ei tää ollut se. Muistin, että Albert toi se ilkeä tyyppi, mutta eihän se ollutkaan. Okei. Okay. Mitäs nää myy siis? Tapetteja ja hyllyjä ja kaikkea muuta tuollaista. Joo, en oo nyt ostamassa mitään, ei mua vielä niinku rahaa tuommosia. Huhhuh. Mä teen nyt vähän semmosen kiertoajelun täällä, että mitä kaikkea täällä on. Mä kävin tuolla jo, mutta mä voin jutella niille kauppiaille sun muille. Täällä on joku leivosmyyjä, Martha, ihanat hiukset. Joo, mä oon se uusi rakentaja kyllä. Run a bakery here in town. Se on hyvää pullaa. I wish my son would stop dreaming about a life of adventure. Eli sen poika unelmoi seikkailuista. Selvä. Kahvila. Ai, tää on niinku sen Marthan koti, mutta se on mukavassa kahvila.
Ei, tää on vaan kahvila. Voinko mä varastaa täältä jotain? En voi. Mä se lukee tommosen kirja. En voi nukkua edes niiden sängyssä. Niillä raukoilla on niinku yksi huone tässä. Siinä on... Ei, niillä on vessaa. Siinä on lavuaari kyllä. Ei keittiötä. Kaksi sänkyä. Tää on varmaan se pojan niinku sänky. Siinä on sukat kuivumassa. Ja mikä toi yksi juttu on tuossa niinku sängyn laidaa? Toi joka ei ole sukka. Hyvin hämmentävän näköinen asia. No, ei siinä mitään. Lucy. Hei! Hei! On kyllä hauska tavata. Tää on opettaja. Selvä. Polly on niinku koulun tämmönen nero. Se haluaisi ruveta tutkijaksi, sitten kun se kasvaa aikuiseksi. Selvä. Täällä oli joku kauppias. Welcome, smallish builder. Se on miehekäs huonekalukauppias. Vai niin? And since I'm so manly, I'm going to give you this. Okei, se antaa mulle jotain. Kovaa puuta. Selvä. Minkälaisia niin kuin huonekaluja sä myyt? Miehekkäitä tietysti, mutta... Miten mä ostan sulta? Onpa tosi miehekkäitä, tämä varsinkin täällä. Okei. Ja... Aitaan tää Marsi, jolle me juttelinkin. Karol. Karol on Marsin vaimo. Eli nää myy vaatteita ja pukuja. Myyttekö te tuommosia sateenvarjohattuja? Mä haluan semmosen. Se antaa mulle jotain... kangasta. Hei, Mars. Eli Marsin vaimo myy vaatteita, mutta tää myy tuotkaluja. Ja kaikki antaa mulle jotain. Kaksi tiiltä. Silleen, että moi, kiva tavata. Ole hyvä, saat kaksi tiiltä. Eihän siinä ole siis mitään vikaa. Siis varmastikin niin kuin jokainen teistä aina, kun tapaatte uuden tyypin, niin annatte niille tiiliskiviä sitten. Ei ole sateenvarjohattuja täällä, mutta entäs sitten Carolilla? Ei näy. Eiku hetkinen. Joo, ei. Ei ole. Mistä mä saan sateenvarjohatun? Onko täällä joku kauppias vielä, joka pitää tavata? Tuolla on joku tyyppi ainakin. Remington. What's up? You must be the new builder I heard about. Mahtavia nää ääninäyttelijät. Tää on tämmönen niinku palkkasuturityyppi. Okei, kerron varmasti sulle, jos näen jotain epäilyttävää. En kuitenkaan kerro kyllä, mutta... Simply the best. Täällä on parturi. Mennäs käymään. Toi on hieno. Toi maalaus. Eli mä voin hankkia niinku hiustenleikkauksen täällä, mutta täällä ei ole sitä itse kampaajaa paikalla ollenkaan. Tonne ei pääse. Eli toi kampaaja ei varmaan ollut semmonen tyyppi, joka mun piti tavata. Entäs tää Simply the Best juttu? Sinnekään ei pääse. Ei kun hei, kello on jo noin paljon, niin onkohan sitten silleen, että siinä on niinku jotkut ajat, että milloin sinne voi mennä. VIP, joo, Early Access-peli, niin... Minkäs teet? Joo, tääkin on auki niinku kuuteen asti. No, ei siinä mitään. Hei, tossa on joku kauppa. Kukkia. Mutta ei täällä ole ketään niinku... Alice asuu täällä. Mä
nämä kodit on kyllä jotenkin raukkoja. Niillä on yksi tuoli, tommonen nalletyyny, kaksi sänkyä, ei muuta. Ja hyvin pelottava Mona Lisa-maalaus. Mitä? Mitä ihmettä? Okei. Joo. Nyt ollaan vielä tälle Sonjalle. Okei, se on tarjoilija. Sonia. Ravatski. Ramo näkee ilmeisesti ikkunassa jotain parhaillaan tuolla. Okei. Toi ei antanut mulle mitään ilmaiseksi. Ei sitten. Mä teen niin, että mä juoksen tässä välissä takaisin tuonne kohti kotia ja menen nukkumaan, koska on tulossa kerran ilta. Ja sen jälkeen menen katsoa, että mikä tuolla koiralla on tuolla ikkunan ääressä. Ramo! Tys tänne! Ramo! Joo, mä lopetan tämän jakson tähän. Kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ja moi moi!